Mun nimi on Ari Henttonen. Me ollaan nyt Suomessa ja me ollaan Ekopulpilla. Me tehdään Ekopulpilla tällaisia teknisiä sisäpakkauksia kierrätysmateriaalista. Muovia käytetään liikaa pakkausmateriaalia eikä kierrä kovinkaan hyvin. Siksi me halutaan tarjota kotimaisille raaka-aineille arvonnousua. Suomessa ja Euroopassa keräyspaperi kiertää tosi hyvin. Me voidaan tehdä siitä keräyspaperista tämmöisiä teknisiä sisäpakkauksia, jotka sitten sen ulkopahviloiden kanssa muodostaa jopa tämmöisen monomateriaalisen pakkauskokonaisuuden. Se on helppo kierrättää. Tämä kiertää ehkä 7 kertaa yhteensä. This solution increases recycling efficiency and keeps raw materials valuable. Meillä on myös tuotteita metsänhoitoyhdistyksillä. Meillä on semmoinen taimitassu, mikä tulee tähän taimen juurelle. Pieni taimi, kun lähtee kasvamaan, saattaa olla ton kokoinen vaan. By using forest byproducts and renewable energy, the process is kept green. With raw materials and energy sourced in Finland, it stays local too. Me voidaan korvata maakaasu kotimaisella puupelletillä kuivausenergian lähteenä. Nämä raaka-aineetkin, nämähän on meidän Suomen Metroimessaan soita. Siellä ovat ne meidän kansalliset raaka-aineemme ja resurssimme. Innovative solutions like these illustrate how forest byproducts can help reduce the use of plastic and strengthen local economies. Mä oon tässä pyörittänyt, tää on 17 toiminta ja tässä vuosittain me korvataan pakkauskäytössä semmoinen ehkä noin 280 tai 300 tonnia muovia, joka on suoraan pois sieltä muovinkierrosta maailmalla. Se on iso juttu se. Mä näen tässä aika paljon potentiaalia. Kyllä meidän pitää näitä kotimaisia raaka-ainevirtoja hyödyntää ja siellähän se meidän vahvuus on.